Ja ne pystyt soittamaan musiikkia. Joo, mä just olin tässä on tämmönen... En kuollaksenikaan osaa sanoa, että kun se meidän alahuolella. Ei ole yhtään yleensä 3 aikaa. No joo. Nyt meillä on tämmönen kokkijuttu, että siis... Me tehdään alkuruoka, pääruoka ja jälkkäri. Ja nyt jakautui sillä tavalla, että mä teen alkuruoan, sä teen pääruoan. Mitä me niitä tehdään Mäkillä? Huomenna on kuinalainen kenen puhu. Tälleen huvi, että kaikki kuvaa tän oman tekosensa. Ja huomenna on sitten parempi. Huomenna on, tää on nyt tämmönen testi. Tää on tämmönen, että miten toimii